siunatkoon tässä hetkessä ja ole hyvä. No niin, hyvää sunnuntaita. Pyhille Lahdessa. En tiedä, onko sun olo pyhä vai paha, mutta pääasia, että oot tullut pelipaikalle. Joo, Valtteri Haapala olen minä, ja perhe tuossa jo olikin esillä. Ja kiitollinen 3 lapsesta, jotka on tähän meidän perheeseen Jumala antanut, ja vaimosta Hannasta. Voisin sanoa, että tiedämme tarkalleen, mistä meidän lapset ovat kotoisin. Noilla on syntynyt Porissa, siellä ollessamme pastorina, ja Nelma ja Venla syntyi Helsingin oloaikana. Hanna ja minä ei ole oikein kotoisin mistään, ollaan sen verran paljon muuteltu. Molemmat ollaan pastoriperheestä. Kummankin isä on ollut pastorina, ja se on tarkoittanut muuttoja paljon. No, Hanna on kyllä syntynyt Hangossa ja elänyt myöskin Lapissa. Mä olen syntynyt tuolla Hämeenlinnassa, ja siellä asunut ehkä reilun 10 vuotta, mutta sitten monet paikkakunnat on vienyt mennessään. Joten meidän koti on aina siellä, missä me itse ollaan ja missä me asutaan. Tällä hetkellä se on Pöljän kylä. Minä olen ihan sanonut, että jos tuntuu, että nyt on niin kuin vähän erikoinen pastori, niin minä voin tituleerata tällä hetkellä Suomen Pöljin pastori. Se on ihan varma, koska kylä on sen niminen. Eli siellä Siilijärven pohjoispuolella. Siellä on oltu nyt sitten 7 vuotta seurakuntaa johtamassa, ja Helsingistähän me sinne mentiin Saalemin yhteydestä. Tutustutaan kohta vähän enemmän sitten tuossa loppuosassa. Sitä, että tuleeko hyvä saarna tai ei, niin en tiedä. Isä, joka on minua tähän kouluttanut saunanlauteella yleensä, niin hän aina sanoi, että Valtteri, että jos joka toisen saarnan jälkeen koet onnistuneesi, niin on niin kuin todella hyvä onnistumisprosentti. Ja mä oon tykännyt sitä ajatuksesta. Että todellakaan nyt en tiedä, että onko tänään se toinen vai se toinen sitten, että katsotaan. No, itse asiassa olisin voinut valita jonkun helpon saarnan tai semmoisen niin kuin tasaisen varman, mutta joka kerta, kun mä tähän paikalle astun, niin mulla on rukous, että Jumala, että mikä on sun palvelijan sana tähän päivään. Ja tänäänkin mä nyt enemmän kuin haluan olla pastori tai joku kandidaatti jossakin prosessissa, niin mä ennen kaikkea Jumalan palvelija, ja pyrin siinä tänään palvelemaan sanassa ajattelematta sen enempää mitään muuta kuin tämän päivän tilannetta. Joten mennäänpä sanaan ja tutustutaan sitten vähän enemmän kohta. Lähtökohta ehkä, mitä ennen kuin tuohon varsinaiseen isoon teemaan menen, niin mä en tunne tätä seurakuntaa kovinkaan hyvin. Tinon kanssa toki jutusteltu ja vanhinten kanssa ja Linnan Peteen kanssa tässä tullut jaettua, mutta en oikeasti tiedä ihan tarkkaan tämän seurakunnan kuvioita. Ja se ei ole kaikista olennaisin, vaan oikeastaan olennaisin kysymys, mitä aina mietin seurakuntien keskellä, löytyy näistä jakeista. Mä luen ilmestyskirjan alkua meille. 12, 13 ja 20 jakeita ekaa lukua. Käännyin katsomaan, mikä ääni minulle puhui. Kääntyessäni näin 7 kultaista lampunjalkaa lampunjalkojen keskellä kuin ihmisen pojan, pukeutuneena pitkäliepeiseen viittaan ja rinnan kohdalta kultaisella vyöllä vyöttäytyneenä. Niiden 7 lampunjalan salaisuus on tämä. Ne 7 tähteä ovat 7 seurakunnan enkelit, ja ne 7 lampunjalkaa, ne ovat 7 seurakuntaa. Se ajatus, mikä tästä tulee tänäkin päivänä mun silmiini, on se, että Jeesus itse kulkee seurakuntiensa keskellä. Hän kiertää seurakuntien keskellä. Ja hän on äärimmäisen kiinnostunut, mitä seurakunta kantaa sisällä. Hän on äärimmäisen kiinnostunut, mikä on se tila, missä seurakunta on. Se on hänen siellä sydämensä ytimessä, minkälainen tila on kullakin näillä seurakunnalla. Toisin sanoen hän kiertää tässä 7 seurakunnan keskellä, tutkii sitä,
ilmapiiriä, kaikkea mitä siellä tapahtuu ja kiinnittää huomionsa siihen. Se luku 2 sanoo samaista kirjettä, kaikki seurakunnat saavat tuntea, että minä tutkin mielet ja sydämet. Hän ennen kaikkea on tutkimassa seurakunnan mieltä ja seurakunnan sydäntä. Minkälainen sydämen tila seurakunnassa on? Mikä on mielen tila Jumalan seurakunnalla? Ja Ilmestyskirjan 2. luku sanoo monta kertaa tällaisen ajatuksen eri seurakuntien kohdalla. Esimerkiksi voit katsoa 7. jaetta, 11. ja niin edelleen. Se, jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Tämä jae toistuu siis uudelleen ja uudelleen siellä. Seurakunnan tärkein paikka on koko ajan kuunnella, että mitä Jumala on puhumassa seurakunnalle. Meillä on ihan äärimmäisen helppo mennä omiin uriimme ja omiin tyyleihin ja omiin tapoihimme. Se käy meille kaikille. Ja Jumalan pyyntö, että kuunnelkaa. Mä liikun seurakuntani keskellä, mä puhun siellä, mulla on tutka päällä, mä etsin sydämiä, jolle mä saan puhua. Jeesus toisin sanoen tarkkailee seurakunnan ilmapiiriä, uskon ilmapiiriä, pyhän hengen todellisuutta, rohkaisuilmapiiriä, rakkauden ilmapiiriä, ja se on se, missä hän haluaa liikkua meidän kanssa. Tämä on tämmöinen intro tähän tämän päivän mun ajatuksiini. Mä otan tänään yhden kuvan seurakunnasta. Tosi monta kuvaa Raamattu meille maalais, mutta mä keskityn nyt yhteen. Ja mä ymmärrän, että se on vain hyvin rajattu kuva, mutta se on se, mikä mua tällä hetkellä resonoi mun sydäntäni. Ja se löytyy oikeastaan Efesolaiskirjeen 2. luku. Luen sieltä jakeesta 13 eteenpäin. Mutta nyt Kristuksessa Jeesuksessa olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Hän on meidän rauhamme, hän teki nuo molemmat ihmisryhmät yhdeksi, purki niitä erottavan vihollisuuden muurin, kun hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lainsäädöksineen. Näin hän teki, jotta hän omassa itsessään loisi nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi, ja niin tekisi rauhan, jotta hän yhdessä ruumiissa ristillä sovittaisi nuo molemmat Jumalan kanssa, ja niin omassa itsessään tekisi lopun vihollisuudesta. Hän tuli ja julisti rauhaa teille, jotka olitte kaukana, ja rauhaa niille, jotka olivat lähellä. Hänen kauttaan on meillä molemmilla pääsy yhdessä ja samassa hengessä Isän luo. Te ette siis enää ole vieraita, ettekä muukalaisia, vaan te olette samaa kansaa pyhien kanssa, Jumalan perheväkeä, apostolien ja profeettojen perustukselle rakennettuja, kulmakivenä itse Kristus Jeesus. Jumala, mä haluan kiittää, että sun läsnäolo on myös tänään tässä paikassa. Isä, sun sana on jotain sellaista, jota me todella tarvitaan. Isä, pyydä tänä päivänä sun sana on se, joka tekee tehtävänsä. Mä haluan kiittää Jeesus, että sinun sana, niissä on henki ja niissä on elämä myös tänä päivänä. Isä, se paikka, mihin me halutaan tänään tulla, niin on sun sana eteen ja me pyydetään sitä todellisuutta, jossa sinä puhut meille. Mä haluan kiittää, että sun sana saa tänään mennä sydämiin, sun sana saa tänään olla nuorten elämässä yllä, sun sana saa olla keski-ikäistä ja vanhempien elämässä yllä, naisten ja miesten elämässä. Mä Isä rukoile, että tämän seurakunnan keskellä, Isä, sinä saat puhua tämän sanan kautta, Isä, sellaisia todellisuuksia, mitä varten olet sanasi antanut. Kiitos Jumala, että se sana, se ei sanota, että se on terävä kuin kaksiteräinen miekka ja se menee läpi ja se erottelee kaiken, mitä meissä on. Ja me pyydetään, että Jumala, anna mulle kyky, anna mulle rohkeus ja halu päästää sinun sanasi aivan mun sydämeni asti. Mä en halua vaan, Isä, tänään, että sanon, että olipa hyvä saarna, vaan mä rukoilen, että me voidaan sanoa, että sana kosketti mun sydäntäni. Sitä me rukoillaan, Isä, tällä hetkellä sun poikas Jeesuksen nimessä. Amen. Tämä jakso, mikä tuossa käytiin läpi, niin siinä lähtökohtana on pakanat ja juutalainen kansa.
Se puhuu siitä, kuinka Jumala on tullut yhdistämään kaksi äärimmäisen kaukana toisistaan olevaa ihmisryhmää. Siinä sanottiin jotain sellaista, että te olette yksi perhe tästä eteenpäin. Jos juutalaisille olisi sanottu, että olet pakanan kanssa naapuri, niin se olisi ollut jo aika kova paikka. Jos juutalaisille olisi sanottu, että olet ystävä pakanan kanssa, se olisi ollut jo vaikea sulatettava. Olet samaa sukua. Ei, mutta nyt sanottiin, että olet samaa perhettä. Ja tämä todellisuus, minkä Paavali tässä kuvaa, niin se on ihan järisyttävän suuri haaste juutalaisille ja pakana ihmisille elää todeksi. No tänään en tule puhumaan juutalaisen ja pakanan välisestä erosta. Meidän Suomen helluntai-liikkeessä se ei ole ehkä se polttava ero. Meillä on hyvä siunaava suhde juutalaiseen kansaan, niin sen tulee ollakin. Mutta tässä on tietty sanoma, minkä haluan jättää meille. Ja se on se ajatus Jumalan perheestä, joka yhdistää erossa olevat joukot. Yhdistää ne, jotka on kasvaneet eroon tai kasvamassa eroon toinen toisistaan. Pietarilta meni vuosia ymmärtää tämän jaejakson todellisuus. Ajatelkaapa, että Jeesus itse kasvatti Pietaria. Jeesus oli se hänen opettajansa. Ja Jeesus sanoi Pietarille, että hei, julista evankeliumia kaikille, pakanoille. Pietari ei alkuunkaan ajatellut, että tämähän on hyvä homma ja helposti käyvä asia. Hänellä meni vuosia ennen kuin hän alkoi toteuttamaan. Ennen kuin hän oli valmis siihen, niin hän tarvitsi vielä Jeesuksen sanojen lisäksi näyn. Sitten hän tarvitsi Jumalan johtamia miehiä, jotka haki hänet kotiovelta. Ja sitten hän vielä tarvitsi sen, että hän näki, että ne pakanat alkoi puhumaan kielillä ja täyttyvät pyhällä hengellä. Sen jälkeen Pietarin sydän aukesi jollekin muulle kuin omalle kansalle. Ja jos Pietari tarvi ison työmaan tämän todellisuuden niin kuin todeksi elämiseen, niin luulen, että meillä on myöskin tiettyjä haasteita ja ei ole kovin helppo todellisuus, minkä Paavali tässä kuvaa. Paavali ottaa tämän jaejakson ja hän on elänyt sen todeksi. Mä en tiedä tämän seurakunnan vanhimmistoa tai pastoreita, tuleeko niiltä kuinka erikoisia ideoita teille seurakunta. En tiedä, en tunne niin hyvin. Mutta joskus mä tiedän, että on seurakuntien pastoreita ja vanhimpia, jotka että mitä se pastori on taas keksinyt. Mitä nyt, mikäs tämä idea on? Ja itse asiassa kerrotaan Paavalista. Hän nimittäin tekee erittäin kummallisen peliliikkeen siellä seurakuntien keskellä. Apostoliteot 16 ja 1. Paavali saapui Derpeen ja sitten Lystraan. Siellä oli Timoteos-niminen opetuslapsi, jonka äiti oli uskova juutalainen, mutta isä oli kreikkalainen. Nyt Paavali tulee ja sanoo seurakuntaväelle, että hei, tässä on uusi mies mun käyttöön. Nostetaanpa tämmöinen nuori Timoteus siihen. No Timoteus oli tosiaan nuori, mutta hänellä oli äärimmäisen kyseenalainen tausta. Hän oli juutalainen, hänen äitinsä oli juutalainen, mutta hänen isänsä taas oli kreikkalainen. Ja se tarkoitti, että Timoteus oli sekakansa verrattavissa samarialaisiin. Ja te voitte kuvitella, että juutalainen yhteisö näkee, että eihän tämä ole mahdollista, että nyt tuodaan seurakunnan johtoon Timoteus, joka on sekakansaa. Ja se seurakunta miettii, että mitäs tämä tarkoittaa. Ja tämä oli yksi sellainen käytännön juttu, miten Paavali halusi kasvattaa seurakuntaa. Paavali ymmärsi tässä jotakin. Mitä hän ymmärsi? Jumalan perheen tarkoituksena on yhdistää ihmisiä. Jumalan perheen tarkoitus on tuoda kaukana toisistaan olevat ihmiset yhteen. Ja Paavali näki, että Timoteuksen taustoissa on joillekin iso pala nieltäväksi, mutta Timoteus on itse elänyt todeksi yhden todellisuuden. Ja se löytyy toisesta Timoteus-kirjeestä, eka luku. Ja sieltä muutamia jakeita. Jakeesta 3.
Minä kiitän Jumalaa, jota palvelee omatunto puhtaana, niin kuin esivanhempani ovat tehneet. Muistan sinua rukouksissani lakkaamatta öin ja päivin. Jae 5. Kiitän Jumalaa, kun muistan vilpittömän uskon, joka sinulla on, joka ensin oli isoäidilläsi Looiksella, äidilläsi Eunikella. Olen varma, että se on myös sinulla. Eli toisin sanoen Paavali sanoi, että okei, Timoteus, sun tausta on hyvinkin sellainen haastava joillekin juutalaisille, mutta Paavali näkee, että Timoteus on elänyt pienestä asti todeksi yli sukupolvien menevää uskoa. Hän näkee, että tämä Timoteus on elänyt lapsesta asti perheessä, jossa on isoäiti ja äiti ja eteenpäin menevä usko, joka siirtyy sukupolvelta toiselle. Ja Paavali näki, että paljon tärkeämpi kuin nyt tämä Timoteuksen tämmöinen kyseenalainen tausta, niin on se, että missä ilmapiirissä hän on elänyt, ja hän näkee, että tämä on juuri se tuleva sukupolvi, kenelle hän haluaa siirtää vastuuta ja velvollisuutta Jumalan valtakunnan hoidossa, koska Timoteus on itse kokenut, mitä on, kun usko siirtyy sukupolvelta toiselle. Ja siksi Timoteus oli yksi henkilö toteuttamaan tätä Jumalan suunnitelmaa omassa ajassaan. Jumalan perhettä. Jumalan perheväkeä. Kuinka ihmeessä seurakunnassa voi toteutua ajatus perheestä, jossa on eri sukupolvet? Onko se mahdollista? Otan ensin yhden hengellisen näkökulman, minkä näet on pohjana, ja sen jälkeen sitten käytännöllisen ajatuksen. Filippiläiskirjeessä 3. luku. Minut on ympärileikattu 8-päiväisenä. Olen Israelin kansaa, Benjaminin heimoa, hebrealainen, hebrealaisesti syntynyt, lakiin nähden fariseus, intoon nähden seurakunnan vainoja, lain vanhurskauteen nähden nuhteeton, mutta mikä minulle oli voitto, sen olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Niinpä minä luen kaiken tappioksi tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen, minun Herrani tuntemisen rinnalla. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristuksen ja minut havattaisin olevan hänessä, omistavan ei omaa vanhurskautta, joka tulee laista, vaan sen, joka tulee uskosta Kristuksen, sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Siinä oli jae, minut havaittaisin olevan Kristuksessa. Paavali luki tappioksi kaiken muu. Hän sanoi, että hänet on ympärileikattu, hän on juutalainen, Israelin kansa, benjaminilainen, laintäyttäjä, täynnä intoa. Nämä oli hyviä asioita. Ja hän sanoi, että nämä ei merkkaa, vaan se, että mä oon Kristuksessa. Mä voisin antaa oman luetteloni. Olen helluntalainen, olen kastettu 13-vuotiaana. Ensio Mustonen on siunannut minut lapsena. Olen pastori 20 vuoden kokemuksella. Oikein valtakirjan omistava pastori. Olen teologian maisteri, olen vanhin, johdan Aikamedian hallitusta, kuulun Hyryyn ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja pidän tätä kaikkea roskana Kristuksen tuntemisen rinnalla. Siinä on se ajattelu, että jotta me voidaan olla seurakuntaperhe, jossa on kaiken ikäisiä, niin lähtökohdan tulee olla Kristuksessa. Se haastaa toisin sanoen tapani olla ihminen, tapani elää, tapani rakastaa, tapani luopua omasta tahdosta, mitä on elää anteeksiantamuksessa, mitä on elää huomioiden toiset, minkälaisesta kulttuurista itse välitän, minkälaisiin tapoihin olen tottunut seurakunnan keskellä. Olla Kristuksessa on se määräävä. Se on oikeastaan ainut lähtökohta, jolla seurakunta voi olla perhe, jossa on eri sukupolvet. Haluan ottaa yhden lyhyen sanan ennen kuin menen käytännön juttuihin. Me monta kertaa puhutaan sukupolvien erosta. Ja ajatellaan, että se on niin kuin iso ero ja se on todellisuutta. Se on tässä maailmassa ihan totta. Sukupolvien ero. Raamattukin puhuu sukupolvien erosta, mutta ottaa siihen yhden näkökulman,
mikä meidänkin on syytä ymmärtää. Apostolin teot 2 ja 40 sanoo sen näin. Antakaa pelastaa itsenne tästä kierrosta sukupolvesta. Filippiläiskirja 2 ja 15. Olisitte moitteettomia, puhtaita, tahrattomia Jumalan lapsia kierron ja turmeltuneen sukupolven keskellä. Te loistatte siinä kuin tähdet maailmassa. Se ero, minkä Raamattu tuo sukupuolten eroihin, on yksi ainoa viiva. Ja se viiva ei mene eri ikäisten sukupolvien keskellä. Raamattu ei tuo sitä eroa ja sano, että nuori, keski-ikäinen tai vanhempi. Raamattu tuo eron ja sanoo, että yksi viiva minun on vedettävä ja se on suhteessa omaan sukupolveeni. Raamattu sanoo, että jokainen sukupolvi kantaa omia syntejään, omia vääryyksiä, omaa kovuuttaan, omaa taakkaansa. Ja kristittynä minun tehtävä on vetää oman sukupolveni keskelle ainoa ero. Ja päätettävä, että se minun sukupolveni synnit, minun sukupolveni kovuus, minun sukupolveni vääryydet, siihen minä teen eron, en mihinkään muuhun kohti sukupolvien välissä. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää ymmärtää. Minä voin nähdä keski-ikäisenä sukupolvena paljon nuoremman sukupolven tai vanhemman sukupolven sellaisia syntejä. Olisi hirveän helppo niihin puuttua, mutta ne ei ole minun vallassani. Mulla on ainoastaan oma elämäni ja oman sukupolveni keskellä. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä Jumalan seurakunnan ymmärtää. Ja Jumalan näky on, että me kukin oman sukupolven keskellä loistetaan kuin tähdet maailmassa. Käytännön todellisuus. Joku ajatus siitä. Luin viime syksynä Hilja Aaltosen elämän kerran. Tai osittaisen elämän kerran. Ja siinä tuotiin kuva suomalaisesta kulttuurista. Ja mulle se kuva oli äärimmäisen jotenkin puhutteleva. Siinä kerrotaan, en ole elänyt maalaistalossa. Jos sinä olet, niin sulla voi olla tarkennettu kuva, mutta tämä on tuon kirjan pohjalta. Maalaistalo, jonka ensimmäinen sukupolvi tulee ja rakentaa. Rakentaa kodin, raivaa pellot, kasvattaa karjan. Elelee siellä. Syntyy toinen sukupolvi. Syntyy sille vanhempien luomalle perustalle. Toisen sukupolven ei tarvi rakentaa uudelleen sitä taloa tai sitä elinkeinoa, vaan syntyy sille perustalle, minkä se ensimmäinen sukupolvi on luonut ja rakentanut. Noin 25, suunnilleen 20-30 vuoden yhteiselon jälkeen on tehtävä yhteinen päätös. Antaako se ensimmäinen sukupolvi tilan ja johtajuuden toiselle sukupolvelle? Vai pitääkö sen itsellään? Jos ensimmäinen sukupolvi siirtyy ikään kuin vähän taka-alalle, jää asumaan siihen yhteyteen, mutta antaa sen tuvan ja tilan uudelle sukupolvelle. Ikään kuin tuvasta kammariin. Ja se tupa, se keskuspaikka jää uudelle sukupolvelle, niin sillä tilalla on tulevaisuus. Jos ensimmäinen sukupolvi haluaa pitää sen tuvan ja tilan itsellään, se on ihan täysin ok. Ja he käy keskustelun sen toisen sukupolven kanssa. Ja se toinen sukupolvi sanoo, että joo, me muutetaan kaupunkiin ja me lähdetään tehtaaseen töihin ja niin edelleen. Jos tämä ensimmäinen ja toinen sukupolvi päättää yhdessä tehdä sen tulevaisuuden, niin 25 vuoden jälkeen on jälleen uuden sukupolven aika. 3. sukupolvi. Ja jälleen tila alkaa kaventumaan. Huoneista joudutaan tekemään vähän väliseinää ja jälleen se kammari tulee sen toisen sukupolven käyttöön ja se tupa annetaan 3. sukupolvelle. Minä en ole asunut maatilalla,
Mutta tiedättekö, mikä minua ärsytti noin 15 vuotta sitten? Asuttiin Helsingissä Roihuvuoressa kerrostalossa. Minun olohuoneeni alkoi täyttyä lastenleluista. Sinne tuli jopa semmoiset pienet rummut. Noel sanoi pienen, että hänestä tulee rumpalipoika ja mopomies. Ja nyt on vähän suunnitelmat muuttunut. Ja mä ajattelin nuorena isänä, että minä voin rajata ne lapseni sinne yhteen huoneeseen. Mutta kun lapsia alkoi tulla perheeseen, niin hehän valtasi se olohuone. Ja se olohuoneen sohva oli täynnä pehmoleluja ja keittiössä oli pilttipurkit. Ja kyllä te tiedätte, vaipat täynnä vessan roskiksessa ja koko talo olikin täynnä sitä lasten elämää. Jos haluan tilan itselleni, jos haluan kodin itselleni, joka on minun näköinen ja täyttää ne minun tarpeeni, niin minun on syytä elää yksin. Perhe tarkoittaa tilan antamista uusille tulijoille ja uusille sukupolville. Kukin sukupolvi on johdossa sen 20-30 vuotta. On tärkeää, että se vanhempi sukupolvi on siunaamassa, tukemassa ja rohkaisemassa, ja se nuorin sukupolvi on kasvamassa, kehittymässä siinä mukana. Ja kaikki 3 sukupolvia ja keskimmäinen sukupolvi vie eteenpäin. Mä olen viimeiset 7 vuotta ollut äärimmäisen rakkaassa seurakuntaperheessä. Vanha seurakunta Siilinjärvellä. Ja mä oon löytänyt vanhemman sukupolven, joka on rakastunut syvästi uuteen sukupolveen. Ja se on kaunista. Se on kaunista katsottavaa. Ja olen huomannut, ne, joiden rakkaus on suurempaa uusia sukupolvia kohtaan, uusia ihmisiä kohtaan, kuin ehkä omaa totuttua kulttuuria kohtaan, ovat saaneet astua syvempää ja laajempaa yhteyteen. Seurakuntaperheestä on tullut enemmän kokonainen sille sukupolvelle. Ja se on vaatinut monta kertaa päättää, että se rakkaus kohdistuu ihmisiin, uusiin sukupolviin. Mua siunaa tässä Paavali ja Timoteus-ajatuksessa, mistä jo mainitsinkin, muutamia ajatuksia. Paavali kirjoittaa ekassa Timoteus-kirjeessä, 4. luku, jae 12. Älköön kukaan väheksykö sinua nuoruutesi tähden, ole sinä uskovien esikuva, puheessa, vaelluksessa, rakkaudessa, uskossa ja puhtaudessa. Valvo itseäsi ja opetustasi, ole kestävä. Jos näin teet, pelastat sekä itsesi että ne, jotka kuulevat sinua. Huomaatteko, miten suurta hengellistä vanhemmuutta tämä Paavali osoittaa Timoteukselle? Vanhemmuutta, joka luottaa Timoteukseen. Huomaatko, oli 3 sukupolvia Paavalinkin kohdalla. Oli se isoäidin sukupolvi, Timoteuksen kohdalla, isoäidin sukupolvi, äidin sukupolvi ja nuoren Timoteuksen sukupolvi. Ja nyt Paavali Jumalan palvelina katsoo siihen kaikista nuorimpaan sukupolveen. Hän ei puhu näitä sanoja sille äidin sukupolvelle, vaan nuorten sukupolvelle. Minkälaisia sanoja hän puhuu? Ole esikuva puheessa, vaelluksessa, rakkaudessa, uskossa ja puhtaudessa. Ajatelkaa, miten suurta luottamusta hän osoittaa nuorelle sukupolvelle. Mä haluan, Timoteus, että sä näytät mallia rakastamisesta, uskon ilmapiiristä, siitä kaikesta, mikä on meidän ihan ytimessä. Hän ei sano, että sitten kun sä tuut siihen ja siihen ikään, niin sä kykenet tähän. Vaan nyt, Paavali, oot tässä oot Timoteus tässä ja toteuta sitä. Ja sitten hän sanoo aivan järisyttävän asian, jos kuulit sen, tuo jae 16. Jos näin teet, pelastat sekä itsesi että ne, jotka sinua kuulevat. Eli Paavali sanoo Timoteukselle, että mä luotan sinun niin paljon, nuori Timoteus,
että sulla on vaikutus pelastaa ihmisiä sun ympärillä. Tällaista puhetta hengellinen äiti ja hengellinen isä puhuu koko ajan tuleville sukupolville. Ja tiedättekö, tämä aika, missä me eletään, haluaa hajottaa perheet, haluaa hajottaa vanhemmuuden, naiseuden, mieheyden. Ja ei ole toista yhteisöä kuin seurakunta, joka puhuu perheen todellisuutta. Ei ole mitään toista yhteisöä meidän keskellä, joka voi niin kirkkaasti tänä päivänä puhua perheen todellisuutta, toivoa lapsille, nuorille, keski-ikäisille ja vanhemmille. Me tarvitaan seurakuntia tässä maassa, jotka sanoo, että meidän lapset ja nuoret, te tuutte näkemään Jumalan todellisuuksia. Te tuutte olemaan niitä, jotka pelastaa ympäriltänne ihmisiä. Me uskotaan ja me luotetaan teihin. Tällainen paikka seurakunnan tarvii olla, ja se on Jumalan suunnitelmien ytimessä. Loppuun. Se Efesolaiskirja, mistä lähdin liikenteeseen, se päättyi tällaisiin ajatuksiin. Kulmakivenä itse Kristus Jeesus. Se voitaisiin kääntää myös huippukivenä itse Kristus Jeesus. Eli holvikaaren ylin kivi, joka piti sen koko holvikaaren kasassa. Tämä huippukiviteema sopii ehkä vielä paremmin käännökseksi, koska Efesolaiskirje sanoo toisaalla, 1. luku 22, hän on asettanut hänet, eli Kristuksen, kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle. Eli Paavali maalaa Efesolaiskirjeessä kuvan Kristuksesta kaiken yläpuolella ja seurakunnan siellä korkeimmalla paikalla, huipulla yli kaiken. Palaan vielä siihen ilmestyskirjaan tämän ajatukseni kanssa. Alussa Jeesus oli kulkemassa lampunjalkojen keskellä, tutkimassa lampunjalkojen tilaa. Alkuperäiset lukijat ymmärsi heti, mistä on kyse. He tiesivät tarkalleen, mihinkä Johannes viittaa tässä. Nimittäin 2. Mooseksen kirja ohjeisti nämä lampun jalat, kun ne piti rakentaa ilmestysmajaa. Niin kerrottiin, miten ne tuli rakentaa, minkälaista öljyä niihin piti laittaa, sekä mihin ne lampun jalat piti sijoittaa siellä ilmestysmajassa. Ne lampun jalat sijoitettiin vastapäätä sellaista kuin näkyleipäpöytää tai läsnäolon leipiä. Sillä on monta nimeä, mutta siellä oli pöytä, missä oli leipiä. Ja se lampun jalka sijoitettiin vastapäätä niihin. Ja se lampun jalan tehtävä ensimmäisenä oli heijastaa valo siihen pimeään huoneeseen, niihin leipiin, jotka siinä pöydällä oli. Mikä tämä ajatus tässä on, minkä ensimmäiset lukijat heti ymmärsi? Lampun tehtävänä oli valaista niitä leipiä, läsnäolon leipiä tai näkyleipiä. Ja te muistatte varmasti, mitä Jeesus itse sanoi. Minä olen elämän leipä. Tai toisessa kohti hän otti leivän, kiitti, mursi ja sanoi, tämä on minun ruumiini. Lampun jalan seurakunnan tehtävä on tuoda valoa Kristukselle. Lampun jalan seurakunnan se ykkösjuttu on kirkastaa Jeesusta koko ajan. Seurakunnan tärkein kysymys on se, että kirkastaako seurakunta Kristusta vanhemmalle sukupolvelle, keski-ikäiselle ja nuoremmalle sukupolvelle. Se on seurakunnan ihan avainkysymyksiä. Vaikuttava seurakunta keskittyy Jeesukseen, keskittyy kirkastamaan Jeesusta tälle ajalle. Olisiko se aamenen paikka?